Ei nää vuo. Nää on ihan kumpaattaman hienoita. Anna palaa. Enkä näytä. Luppaatko? No luppaan. Oikeesti vittu näytät. Oikeesti vittu näytät Hannalle, niin minä vittu. No joo. Ei kun minä oon asenaan puhelin. Huomenna. Joo. Viskas siihen. Anna mulle sen, minä poleen sen. Ei kun pörsoi. Mä kyllä. Joo. Minä en osallistu. Mä lähden suoraan autoon. Joo, minä en oo vasta. Minä naamalla tukka. Ei oo ylös! No menee hyvä. Joo. Ei oo kassia! Ei enää tarvi! Mikä se oli? Mitä sinä tuomaan? Sama minun! Mikä? Sama tuli. En tiedä. Mä oon minulta. Sinä kuvaat Hannalle sitä. En niin huomaa. Oikeesti ethän. En oo mitään kusipauta siitä. Älä hätää. Mitä seuraava? Nyt on oikeesti. Mulla on jo hyvin helposti. Kaskia myy tietämisen noin jo, eikä tiedäkin. Kaskia myy. Ei siinä valoa. Siitä teet. Kaskia myy lauten ohjaajia.